Oli ihan tavallinen päivä Kattilakosken perheessä, kunnes yhtä äkkiä. Kyllä minä vielä sen riiviön nappaan. Mikä riiviö? Se on ihan kamala riiviö. Se heitti rillirouskun päähän vesi-ilmapallon niin, että rillirousku kastui ihan kokonaan. Eikä siinä vielä suinkaan kaikki. Minä lopetan puhumisen ja karkaan kotoa. Tähän auttaa nyt vain yksi asia. Taikinaterapia! Mitä seuraavaksi tapahtuu? Saako poliisimestarit riiviön kiinni? Saako Heinähattu puhekykynsä takaisin?